Tykkäätkö sä enemmän punaviinista vai valkoviinista vai? Ja? Mitä? Mitä? Tykkäätkö sä enemmän puna- vai valkoviinista? Ei vitsi, onks tässä rukolaa vai pinaattia? Tää on muuten jos halu raskaaks. Tykkäätkö sä muuten enemmän niin valko- vai punaviinistä? Mitä? Tykkäätkö sä enemmän puna- vai valkoviinistä? Mitä? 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 Okei. Okay. Sit sun pitää... Menkää vaan. Joo.